tänään me kerrotaan mun YouTube-kanavasta. Onko se on niinku silleen, että miksi mun eka pitkä video oli pelivideo? Varmaan siksi, että tosiaan, niin se on mä tykkään katsoa noin mun YouTube-kanavan otsikosta, että se tekee runsaasti pelivideoita. Joten, joo, se oli eka syy. Ja toinen syy oli se, että se oli Roblox-video. Ja varmaan, että Roblox on mun lempipeli. Ei varmaan teidän lempipeli, mutta mun lempipeli. Ja sitten niin tosiaan toinen asia on se, että Roblox on mun lempipeli. Mä sanoisin. Se olisi joo. Moro. Mä en enää ymmärrä, mitä se oli selittämässä.